Morjesta! Me tultiin käymään työmaalla ja nyt me näytetään teille mitä yleisimpiä maa-aineksia me käytetään tämmöisessä normaalissa omakotitalon pohjassa. Esimerkiksi tässä meillä on hiekkaa, mitä me käytetään tuolla sisätäytössä ennen kapillarikatkoa ja ulkopuolen täyttöjä tehdään tälle. Me tehdään se sen takia hiekalla, koska hiekka on edullisinta ja sitä vielä tältä Jyväskylän ympäristöstä löytyy. Ja sitten on mursketta. Mursketta on eri kokosta. Se on kallioaineksista louhittua. Esimerkiksi tässä on 5 kutosta ja sitten sitä on vähän pienempääkin 0-16 ja 0-32. Me käytetään tätä 5 kutosta tässä tienpohjassa sen takia, että se on hyvä kantava rakenne. Ja tässä työmaa-aikana voi kaikki painavat ajoneuvot kulkea siinä. Ja tää tässä sitten on sepeli. Sepeli on tämmöistä, että siitä on seulottu se hieno aines kokonaan pois. Sitä käytetään tuolla seinän varsilla salaojien ympärillä ja sitten sisätäytössä tekemässä se 30 sentin kapillarikatko. Eli nämä on ne yleisimmät maa-ainekset, mitä me käytetään omakotitalotontilla.